Sen eteen. Tässä tulee varttuneeseen ikään ehtinyt poliitikko jostain päin Suomea. Hän on Touko Puuppanen. Tervetuloa, Touko. Sä olet... Mistä? Kuka sä olet? Mä olen Touko Puuppanen, olen kansanedustaja 94-vuotias. Perussuomalaiset. Vaikka tiedät tuputtelemaan. Sä olet poliitikko, mutta olet nyt lähtenyt tähän Voice of Hahmonen kilpailuun. Mitä paikkansa? Onko sulla joku hokema? Vaikka tiedät tuputtelemaan. Ja Touko, kaikki neljä tähtihahmoa käänsivät tuolinsa. Tämä on suuri kunnia. Suuri kunnia. Kunnia ilmeisesti. Eikä kotiottu prutseemaan. Kuka haluaa aloittaa? Äänen perusteella ajattelin, että se on ihan kuin minun Ukko Imatra Ketterä pelin jälkeen. Mut nyt kun mie nää sijut, niin siehän oot ihan kun mie Ukko Imatra Ketterä pelin jälkeen. Olen minä Imatralla käynyt. Saattaa olla, että olisi suuri kunnia olla Ukko siellä. Onko Ymillä jotain? Kuule, mä en nyt ihan... Kuule, suuri kunnia. Aivan. Mut mä en silti nyt saanut ihan selvä, että mitä sä nyt sä kehotat yhteiskuntaa tekemään. Kyllä, minäpä kertaan vielä. Tulevat tänne, vievät meidän tupakit, meidän nurkkiin, tulevat tupruttelemaan. Nyt en saanut vieläkäs selvä. Menkää kotia tupruttelemaan. Aivan. Kotia tupruttelemaan. Ja onko Marttiinilla aivan jotain tähän? Ikäs puolestaan sä olisit oikein sopiva tänne mun tiimiin. No minä voisin Marttiin tulla sille krematorion puolelle tupruttelemaan. Juu, siellä onkin hyvät savut. Savut vaan ottaa, mutta koko askia. Ja Jäväleison, sä käänsit myös tuolisi. Kyllä, Jaska. Sano vielä kerran, mikä se jävän slogani olikaan? Sehän meni näin. Menkää kotiottuun pruttelemaan. Meitsi voi kyllä lähteä ajaa jävän seuraavaa kamppista. Pitäis kreaa jävälle vai joku uusi slogani? Mitäkä se voisi mennä? Vastakkain tupruttelun aika on ohi. Kiitoksia. Vastakkain tupruttelun aika on ohi. Kiitos, tämä oli suuri kunnia ja paljon. Touko Puuppanen, onko... Tämä on ollut suuri. Mulla täällä on perussuomalaiset. Haluan kiittää. Touko, sun pitäis valita joku... Joku tiimi niitä menet. Valinta olen tehnyt. Valinta on selvä. Mitä jäbä duunaa? Kiitos. Näin on Touko Puuppaselle löytynyt jäbän tiimistä paikka. Kiitos vierailusta, Touko. Tämä oli suuri ilo meille kaikille.